mä kuvasin tää video. Minkä? Mä kohta pistän sen teille. Mä pääsin YouTubeen. Vois jos voituktua tommonen pistessä. Ei toi. Tiedätkö te mitä? No. Upin Trolls, mä pistin nytten vasta Skypen rekordaa. Ei, siis Frapsin rekordaa. Eiku Venäs nyt. Joo, mä pistin Frapsin rekordaa. No vittu, mä haluun näyttää sulle hieno hymiä. Älä nyt pistä, kun mä vielä jatkan tää. Ei sitten. Ei nyt kun mä nopeasti teen tän tohon. Noin. Ja sä teet pupun vittu. Tietenkin. Noin, siinä. Noin, no kato. Onks oikein hieno? Yeah.